näkös kisaa tossa. Tuli ihan melkein vieri viereen. Että tullut melkein maaliin melkein vieri vieressä. Joo. Moneks tulit? Mä olin toinen. Nosti just kaasu, kato. Mä en tiedä mitä se oikein ajattelin. Nosti just tänne ruutulippuun kaasu. Mä ettei päin jäi. Kun rupeat tuli ajeltu varmaan liikaa. Se oli hyvä, joo. Mä kattelin hyvä kyllä. Ohi niinku tuoli. Mä ajattelin, että se on tosi tärkeä se, että milloin sä pääset kiihdyttää tuon kaasu. Niin on, kyllä joo, se jatkaisi. Saa se vauhdin siihen. Se on turhana sivaisessa. Voitti pysähtyneen ja kääntyy kurvilleen ja senään siinä kiinni. Säverit tuo lyhyet nyt. Siinä se on oppimista. Ihan niin ihan sieltä. Joo. Ihan niin kuin himmuttaa sieltä ihan sitä. Ei oikein tiedä. Hengissä ollaan. Joo. Eikä mikään paikka kipeäneeksi. Se on hyvä. Tullut yksi. Tuntunut. Ollaan varaa siinä, että tuntee vaan lumalle. Nasta enemmän tarjota. Hyvähän on kulunut. Tollessa vielä.